Et sit yhtään isompia housuja löytänyt. Ja nyt vaatte kateellisi, kun teillä on noin paljon nyörmät releet. Mennäänkö sitä jätkin? Mennään vaan. Arvasin, että noin 2 on vaan 2. Tyttöjä olla, sä voit hengätä mun ja Iidakaan. Vaan tulis. Hei. Otas tosta. Tässä on elämää. Moi jätkät. No? Täällä on ainakin hyvät maisemat. Joo, ja Vanessastakin on näköjään tullut ihan nainen kesäaikana. Iida, onko siellä joku valvontakamera täällä? Moi muru. Ootko missä? Pidät nyt saman tien päälle ja ala tulla tänne näin. Kaikki muut näyttää ihan lehmiltä suhun verrattuna. Sä oot kaunis ja just sopivan kokoinen. Ja no, tää oli vai mitä Tiidan kaunis? Tää on ihan samaa mieltä, sä näytät hyvältä, ala nyt tulla. Äijä meininki. Eikä se ole sattunut? Taisikin kopsahtaa niin lujaa, että se pystyy enää puhuu. Mut hei, sori vielä. Onks näkynyt Mimme merihädässä? Ei, Navo. Noihin peleihin mukaan. Läpi. Eikö Iida ole vieläkään tullut? Ei eikä vissiin kukaan. Joo, kun se ei osaa päättää, mitkä biksut se laittaa päälle. Ei se siitä oo kiinni. Se... Ymmärrätkö sä, että on kova pala sillä vieläkin? No, onhan toi nyt ihan ymmärrettävä. Hyvä, että et pakottanut sitä. Niin kai. Ja kyllä se mun mielestä sulta tän biitsin kaunein oli. Mut joo, jos Iida ei tuu, niin jonkun muun on pakko juoda sen siiderit. Et kelpaako? Tänne vaan. Oot säkin missä? Haloo? Onko se saanut joku auringonpistoksen täältä? Enpä usko. Se taitaa pyöri voitkut ihan muuta ajatuksen mielessä. Tää ei ole niin helppoa, miltä tää näyttää. Mitä? Tätä. No ei mikään ihme, että sä oot niin pihalle, jos sait frisbees päähän. Vai johtuuko se jostain vähän muusta? Kyllä itsekin menisit sekaisin, jos tollanen mimmi tulisi sun viereen. Just mä en ehkä menisi. No, juttelit sen kanssa? En mä kerinnyt. No miten niin et kerinnyt? Kaikki meni siinä niin nopeasti, ja mitä mun olisi pitänyt sanoa? Kiitti kun heitit frisbeelle päähän. Olisit kysynyt, haluatko sä siiderin? Tai haluatko sun puhelinnumeron? Sit se olisi ainakin juossut karkuun. No tollasen tää saat ainakin tyytyä haaveilemaan. No kato nyt sitä, se on niin kaunis. Ei tommoset mimmit kiinnosta musta. Mistä sä sen voit tietää? Ne just. Tykkäähän Iidakin Jannesta, se on tollanen. Älä nyt ainakaan luovuta ennen kuin oot edes puhunut sen. Et sä mitä? Sä juot tänään. Ja sen jälkeen sä painat tonne. Ja näytät meille, että sä et oo mikään nössö.
Nyt sä näytät meille, miten isketään naisia. Meitsi hoitaa homma. Me pidetään sulle peukkuja. Jep. Ja hei, muistat kaiken mitä sanot, ei tarvitse olla totta. Tsuukki. Tuleekaan tosta yhtään. Mä sanoin, ettei omiin jalkoihinsa kompastuisi. Ettekö te ton enempää usko sen chansseihin? Okei, perussääntö numero 1. Ihmiset mokaa joskus. Tale. Se mokaa aina. Hei! Nyt sä et muijat kärsii! No, eikö se tyttö huomannut sua? Mä en sit varmaan huomannut, kun jäbä hipii paikalle, kun joku eksynyt ninja eikä sano sanaakaan. Sanoimme sille mo. No hei, ei pidä lannistua. Uutta yritystä vaan. Pitäis vissiin taluttaa kädestä, että sulla olisi jotain chansseja. Joo, ei tarvi. Mä lähden himaan. Älä nyt läpästä suutu. Janne on rasittavaa, mutta se yrittää vaan auttaa. Ei tarvi auttaa, kun ei toi muija huomaa mua, vaikka seisoisi suoraan se eessä. No sit teet jotain näyttävämpää. Ja sen takia sä menet hyppäämään nyt tuolta. Mä lupaan, että joka ikinen muija täällä beachillä huomaus, jos sä teet sen. Joka ikinen. Tytöt, nyt olisi tiukka setti tiedossa. Mitä toi Taalasmaa taas tällä kertaa sekoilee? Kylmän viileä äijä. Aikoo uhmata luonnonlakeja ja hypätä tuolta asti alas. Oliko Jannen taas pakko yllyttää sitä? No, mitäpä mies siellä tekisi naisen takia? Joo, mutta Tale meinasi jo kerran juris hukkua. Onneksi on nyt edes selvinpäin. Mut hei, nyt kaikki yhdessä näyttää sille peukkuun, niin se uskaltaa hypätä sieltä. Okei. Ehkä mä en kuole tänään. Tuohon ei ihan kuka vaan pysty. Pitäisikö sitä mennä etsimään? Ja sieltä nousee Taalasmaa. Väsyneenä, mutta onnellisena. Tää oli siisti! Moi! Jätkä tuli ihan tyylillä alas. Vaikka eikö vähän näytti, että se uskaltais? Ei toi nyt ollut parasta, mitä mä osaan. Mä oon Sanni. Tale. Haluaisitko tulla tonne meidän kai juttelee? Sua ei tarvitse kauheasti nappaa. Totta kai mä nappaan. No mennään sit. Musta tuntuu, että mä vähän aikaa vielä palskin ja nautin tästä hommikesästä. Okei, no nähdään kohta. Tässä täällä jos vaikka sun minneskään rannalla kuumana. Mä en voi tulla sinne. Okei, no otat ihan iisisti, niin et mokaa mitään. Mun uikkarit tippu. Hyppäsi. Voisit sä nyt vaan jeesaa?
Siis sä et todellinen. Anna sit jeesaa. Okei, mitä sä haluat, että mä teen? Anna sun uikkarit. Miksi ihmeessä mun pitäis olla munasilta ja sun takia? Ottaa nimitys, niin siitä pistäis paakseen. Koita nyt keksiä edes jotain. Nyt kerrankin jotain fiksua. Okei, no tonne missä on ketään. Mä tuun ihan just perässä. Kyllä mä hoidan tän. Mitkä noi jo? Mä voit tollasia pitää noihan naisten. Niin, arva kenen? Vanessa. Vanessa, miten sä sai... Eihän semmonen prinsessa nyt lähde biitsille on monia bikineitä. Se ei huomannut, kun mä nappasin nää. En mä halua pitää mitään naisten juttuja. Ei nää mitkään naisten jutut. Nää on etelä-eurooppalaista rantamuotia. Mimmi käy näihin ihan kuumana, usko mua. Nää nyt on ihan naurettavat. Ai mulle joku pyy. Me otettiin sua tuolla toisella... Jätkiä juttuja. Hei, mennään äkkiä. Tää on ihan tervettä touhua. Ois mä varoittanut, jos mä olisin huomannut. Enkä mä tiedä, huomasko ne ees sitä. Niin, no jotain olla hirveästi huolta.